Se alkaa täällä Keski-Euroopassa olemaan kevät. Eikä mikä on niin varma kevään merkki kuin se, että Japa-klapikoneet ilmestyy taas katukuvaan. Siinä on 315 roadi kilvitettynä tsekkeihin. Saa tieliikenne laillisena kautta Euroopan. Ja miksei muuallakin, on näitä mennyt Japaniin ja Amerikkaakin ja sielläkin ne kulkee auton perässä. Sitten on 435 Japa. TRE-malli, eli sekä traktori- että sähkökäyttöinen. Sillä saa tehtyä primaa klapia pölkystä kuin pölkystä aina tonne 45 cm asti halkasijaltaan. Siinä on tosiaan toi Japalle patentoitu Perfect Split osahalkaisuterä. Ja sillä tulee primaa puuta esimerkiksi pakattavaksi pikkusäkkeihin, ravintolakäyttöön tai laatutietoisille kaupunkilaiskuluttajille myytäväksi hyvää hintaa. Mitäs muuta meillä on täällä? Meillä on 365 Basic, kahvakone, varma kotikäyttäjän valinta. Siinä on herra Simekki, Japan Tsekin dealeri. Ja sitten on 365 Pro. Tää on tällä hetkellä parhaiten myyvä klapikone. Varmaankin kautta linjan kautta maailma. Joystick-kone, päällysmiehen valinta. Tosta syöttää, sahaa, syöttää, sahaa. Halkaisu käynnistyy aina sahauksen jälkeen. Eli tätä liikettä kun toistaa tunnin pari, niin siinä on helposti talve takkapuut ja saunapuut valmiina. Sen jälkeen voi tehdä loppupäivän naapureille. Sellainen valikoima täällä tänään. Terveisiä Silva Reginasta.